vuoroon Viron Jelena Glebova. Ja olemus kertoo siitä, että treenattu on kovaa. Hän on hyvin terävän näköisessä kunnossa ja myös eilinen luistelu vahvisti sitä. Jelena lähtee tähän vapaa-ohjelmaan kilpailun kakkossijalta. Mutta joutuu sitten heti yhdistelmässä helpottamaan. Kolmoisluts jää yksöiseksi ja todella jäin aivan sanattomaksi. Hän on täällä harjoituksissa ollut hyvässä kunnossa, harjoitellut todellakin kovaa ja osaa tuon kolmoisyhdistelmän myös. Tässä kolmoisritti taakse ulkokaarelta kevyesti. Tyylikäs askelsarja, jossa on hieman erilainen ote tuohon terän käyttöön. Tuollainen hidas osa musiikista ja pyritään puhtaisiin, selkeisiin käännöksiin ja askeliin. Kovia tuo lähtökaari oli kaarenvaihto. Tuo on muuten se tekniikka, josta tällä hetkellä opetetaan muun muassa neloishyppyä miehiin ja kaksoisakseen. Sen sijaan toinen kolmoissaakko lähtee aivan liian nopeasti kiertymään ja tuo ponnistuksen huippukohta on ajoituksellisesti väärässä. Sitten hän puristaa tuon kolmoistulpin ja ihmettelen, kun tästä ohjelmasta puuttuu tuo kolmoistulpi yhdistelmä, jonka hän todella hyvin taitaa. Hän on siis Viron Jelena Glebova, kokenut arvokisaluistelija parhaimmillaan koti-EM-kisoissa 1,5 vuotta sitten, silloin 10. Oli MM-tasolla mukana jo 15-vuotiaana keväällä 2005, eli ura on jo aika pitkän matkaa takana. Ja tietynlainen läpimurto on tekemättä ja tänään sen olisi pitänyt tapahtua, mutta kyllä kaikki sortui nyt tähän alun helpotettuun lutsiin. Täytyy sanoa ritti, kolmoisritti tässä jäi ehkä parhaimmaksi hyppyosioista. Odotin paljon enemmän nähtyäni nuo harjoitukset ja lupasimme ehkä
paljon, kun kerroimme, että hän on hyvässä kunnossa. Hän todellakin sitä oli, mutta jonkin verran jännittynyt tänään tässä ohjelman aikana ja paljon epäonnistumisia siihen nähden, minkälaista esitystä odotin. Hyvä luistelija, mutta ei tänään ehkä aivan parhaimmillaan. Beata Papin johtopinnat ennen tätä 121-66. Jelena oli toistakymmentä pinnaa Beataa edellä ja kyllähän tuota eromatkaa vielä sitten, tai eroa vielä kasvattaa. Kilpailun uudet johtopisteet ovat nyt ruudussa näkyvät 143-74.